huono työ, että silloin kun ei syö, niin silloin matalaa. Tuo naapurinen kiikari väärin päin. Morjes, Pekko! Morjens. Ota vaan etäisyyttä vähän tuohon muijaani. Se otti nimittäin permanentin ja se on niin vieraan näköinen. Sähän tonne poika. Sä saa maata retkottaa joka yöllisi vieraan kanssa. Kaikkein hyvä kaupat. Osti kympillä 20 setelle. Se on kyllä väärennetty. Onko sä ikinä nähnyt tämmöistä? No en ole. Sä on reppua. Kun sä voit sanoa, että on väärennetty, jos et ole ikinä tämmöistä nähnyt. Oi, paskaa Maria. Kyllä näin hyvä purkka tämmöisen väläyksen takia.